Alkemistit tunnetaan salaperäisinä oppineina, jotka yritti muuttaa metalleja kullaksi tai etsiä kuolemattomuutta ihmeeliksiirien avulla. Kyseessä oli myös ideologinen haaste, ihmisen ikiaikainen halu kehittyä ja nousta ylemmälle tasolle sekä ratkaista luonnon mysteerit. Nämä opit oli nykyisen ymmärryksen valossa epäpäteviä, mutta ne toimi tärkeänä pohjana tämän päivän tieteen kehitykselle. Alkemian oppien parissa puuhailtiin myös täällä Suomessa, ja historiaan on jäänyt erityisesti yksi kiehtova hahmo, 1700-luvulla elänyt August Nordenskjöld. Nordenskjöldin idealistinen tavoite oli poistaa köyhyys maailmasta ratkaisemalla kullanvalmistuksen mysteeri. Hän sai projektilleen tukijoita Ruotsin kuninkaasta lähtien ja eli muutenkin värikkään elämän. Myöhempinä vuosina mies päätyi jopa Afrikkaan asti perustamaan ihanneyhteiskuntaa. Ennen kuin aletaan perkaamaan tarinaa tarkemmin, niin muistakaa laittaa kanava seurantaan. Vastaavia videoita tulee säännöllisesti sekä menneisyyden mysteereistä että leffojen ja musiikin historiasta. August Nordenskjöld syntyi vuonna 1754 Sipoossa. Hänen isänsä oli toiminut politiikassa ja Ruotsin tiedeakatemiassa ja saanut aatelisarvon hieman ennen Augustin syntymää. Vaikutteet mystiikkaan ja alkemiaan tarttui jo perhepiirissä. Augustin setä oli nimittäin aiemmin kokeillut kullanvalmistusta ja yrittänyt saada alkemistisia teorioitaan julkaistua huonolla menestyksellä. Nuorena August opiskeli kemiaa ja mineralogiaa Turun akatemiassa, jonka jälkeen hän päätyi Tukholmaan kaivosalan virastotöihin. Sedältä saadut alkemistiset ideat kuitenkin hautui mielessä ja virallisemmat geologiset projektit jäi lopulta syrjään. August myös liittyi veljensä kanssa ruotsalaisen mystikon Emanuel Swedenborgin seuraajiin. Tämä Uuden Jerusalemin kirkoksi kutsuttu uskonnollinen liike oli levittäytynyt myös Ruotsin ulkopuolelle. Niinpä Nordenskjöldin veljekset vietti paljon aikaa myös Lontoossa, teosofien ja vapaamuurarien piireissä. Nordenskjöldien osuus liikkeen kehitykseen oli varsin merkittävä, koska he auttoivat julkaisemaan ja kääntämään Swedenborgin kirjoituksia. August tapasi Lontoossa myös muita alkemian harjoittajia sekä yhdisteli swedenborilaista mystiikkaa setänsä opetuksiin. Näin syntyi ajatus siitä, miten kultaa pystyisi oikeilla menetelmillä valmistamaan rajattomasti ja kuinka tällaisen työn idealistinen tarkoitus oli tuhota rahan ja rikkauksien valta-asema. Kun köyhyys poistettaisiin, voitaisiin luoda parempi ja oikeudenmukaisempi maailma. Alkemian päätarkoitus oli siis parantaa yhteiskuntaa eikä kerätä itselle rikkauksia. Menetelmä perustui kullan kuumentamiseen tulen avulla ja prosessissa muodostui viisasten kivi, jolla kultaa pystyttäisiin luomaan lisää. Näitä ajatuksia esiteltiin vuonna 1780 ilmestyneessä kirjasessa A Plain System of Alchemy. Nordenskjöldin ajatukset sai hyvin pian kiinnostusta myös vaikutusvaltaiselta taholta, nimittäin itse Ruotsin kuninkaalta Kustaa III. Alkemisti sai kuninkaalta rahoituksen kokeilleen ja salaiset laboratoriotilat Drottningholmin linnasta. Projekti käynnistyi nopeasti, mutta se ei tuottanut tulosta. Nordenskjöldin kiinnostus ja aika suuntautui enemmän swedenborilaisuuteen. Hän teki aiheeseen liittyviä kirjallisia projekteja ja alkoi haaveilla Afrikkaan perustettavasta ihanneyhteiskunnasta, joka toimisi Swedenborgin oppien mukaan. Vuonna 1782 Nordenskjöld valittiin Suomen vuorikollegion eli kaivostoiminnan keskusviraston johtajaksi. Mies ei kuitenkaan näitä töitään käytännössä hoitanut, vaan keskittyi henkilökohtaisiin projekteihinsa. Alkemistin uran oli tarkoitus jatkoa Uudessa kaupungissa vuonna 1787, mutta käytännössä Nordenskjöld vietti suuren osan ajasta ihan muualla. Kullanvalmistusprosessia hoiti hänen apulaisensa edelleen huonolla menestyksellä. Nordenskjöldin elämästä tuli yhä levottomampaa. Hän jatkoi kirjoitustöitään swedenborilaisuudesta ja alkemiasta, matkusteli Tukholman ja Lontoon välillä, kävi Pariisissa ja hioi ideoitaan Afrikan siirtokunnasta. Kokeita tehtiin vuosikymmenen lopulla vielä uudestaan Drottningholmissa, mutta hiljalleen alkemistisen unelman täytäntöönpano kuihtui kasaan.
Nordenskiöld julkaisi kullanvalmistusmenetelmänsä kirjallisessa muodossa ja luovutti näin alkemistisen perintönsä muiden vastuulle. Vuonna 1791 Nordenskiöld jätti perheensä ja eurooppalaiset piirit taakseen ja matkusti mineralogiksi Afrikan Sierra Leoneen. Tavoitteena oli viimein toteuttaa pitkään haudattu suunnitelma, eli pystyttää svedenborilainen ihanneyhteiskunta. Nordenskiöld oli vaikuttunut alkuperäisväestön tavoista ja luonteesta ja uskoi löytäneensä jotain, mitä hän oli turhaan hakenut Euroopasta. Tulevassa yhteiskunnassa eurooppalaiset ja alkuperäiskansat voisivat elää vapaina yhdessä, harmonian vallitessa. Valitettavasti nämä idealistiset haaveet kuitenkin katkesi lyhyen, kun Nordenskiöld kuoli seuraavana vuonna, 1792. Usein kerrotaan, että alkuperäisväestö olisi tappanut hänet, mutta todellisuudessa mies ilmeisesti sairastui kuumetautiin. Hän oli lähtenyt sisämaahan tutkimusretkilleen puolikuntoisena ja tauti paheni vakavaksi keuhkosairaudeksi, joka lopulta vei alkemistin hengen. Muistona miehen hämmästyttävästä, mutta epäonnisesta urasta on nykypäiville säilynyt rautauuni, jolla Nordenskiöld yritti sinnikkäästi valmistaa viisasten kiveä. Uunia säilytetään nykyään alkemistin entisessä kodissa Mäntsälässä, Alikartanon museossa. Kiitti kun olitte taas mukana. Muistakaa tykätä videosta, tilatkaa kanava, kommentoikaa jos tulee jotain mieleen. Palataan aiheeseen, nyt moi!